Moro. Mä oon Tere eduskuntavaali kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudelta Maalta. Ja jos mä oot miettinyt, että miksi mua kannattaisi äänestää, tai jos mä oot ajatellut, että miten nää kertoisit kavereille, että miksi mua kannattaa äänestää, niin tässä on muutama vinkki. Ensinnäkin mä oon pitkäaikainen vaikuttaja. Mä oon tehnyt blogeja pitkään, mä oon vaikuttanut politiikassa pitkään, mä oon tehnyt YouTubettamista kolmisen vuotta. Mä teen tätä käytännössä joka päivä, koska tää on mulle intohimo. Mä en oo siis vaalipoliitikko, joka aktivoituu aina pari kuukautta ennen vaaleja, vaan mä teen tätä joka päivä, koska tämä on mulle elämäntapa. No toinen asia on, että mulla on ammatti yksityisellä sektorilla ja tietotaitoa toimia siellä, eli mä en ole broileri enkä urapoliitikko. Ja mulla on aina yksityisellä sektorilla se turvaverkko, jonne tipahtaa, jos politiikassa ei hommat skulaa, joten mun ei tarvitse tehdä sen puoleen kompromisseja eikä mielistellä ketään. Mä oon kaiken eturyhmäpolitiikan ulkopuolella, eikä mulla ole mitään taloudellisia sidonnaisuuksia, jotka vaikuttaisi mun äänestyskäyttäytymiseen tai päätöksiin politiikassa. Mä oon aina omasta mielestäni ainakin perustellusti sitä mieltä, mitä mä oon, ja mä aina kuuntelen mulle heitettyjä vasta-argumentteja ja kritiikkejä. Toisinaan mä muutan mieltä asioista, jos niistä tulee tarpeeksi hyvin perusteltuja vasta-argumentteja. Ja mä en pelkää ottaa kantaa, enkä kritisoja, vaikka myös sitten omaa puoluetta ja puoluetovereita. Kaikki, jotka mua seuraa, tietää, että mä otan kyllä kriittisesti kantaa yhteiskunnallisiin asioihin, huolimatta siitä, oliko ne nyt sitten äh, niin sanotusti omia vai, vai muita. Mun mielestä kaikki yhteiskunnassa täytyy olla kritiikille altista ja totuus löytyy vain järkevän ja faktapohjaisen yhteiskunnallisen keskustelun kautta. No sitten on tietysti vielä se tosiasia, että tämä Terestroika-projekti näyttäisi nyt menevän tämän eduskuntavaalin virstanpylvää ohi. Kaikkien lukujen valossa näyttää hyvin todennäköiseltä, että mä tulisin valituksi, mikä tietysti antaa hirveästi uskoa tähän, tähän projektiin. Mulla on nyt ollut tietysti näitä televisio- ja radiohaastatteluita tässä Pitkin matkaa ne on antanut paljon näkyvyyttä. Tilastot Facebookissa kertoo omaa tarinansa. Mun näkyvyys on aivan omaa luokkaansa ja Uudenmaan ehdokkaasta aivan ehdotonta kärkeen. Ja se on organista, se ei ole maksettua, vaan se on tullut teidän tykkäysten, kommenttien, jakojen keskustelun seurauksena. Siitä tietysti iso kiitos. No Twitterissä levikki on iso, kasvu on kova, näkyvyys on hyvä. Ne luvut on ihan absurdeja. Googlessa mä olin maaliskuussa haetuin Uudenmaan kokoomusehdokas heti Elina Lepomäen jälkeen. Ja Elinan kanssa mä menisin tosi mielellään tekemään Suomesta vapaampaa ja toiveikkaampaa tulevaisuuteen katsovaa yhteiskuntaa. No Underhoodin somerankingissa mä aloitin ykkös sieltä silloin kun se julkistettiin ja on ollut siellä top 5 siitä asti. No Digian Google Trends-analyysissä mua veikataan ihan kärkisijoilta uudella maalla vahvaksi läpimeniäksi. Ja se on tietenkin siinä mielessä tosi hienoa, että Google Trends on yllättävän hyvä indikaattori siitä, ketkä on menossa läpi. Ja se tietenkin valaa uskoon siihen, että tämä projekti on nyt ottamassa tätä ensimmäistä virrasta pylvästään. Sadat ihmiset, jotka on kertonut, että he käy äänestämässä tai he on jo käynyt äänestämässä ja ovat vieneet ilosanomaa eteenpäin omille läheisille, tuttaville, ystäville, kylänmiehille ja naisille. Se on, se on, yksi tärkeimpiä juttuja. Se valaa kyllä uskoa ja siitä mä oon äärimmäisen kiitollinen teille, koska se on sitä parasta mainosta. Ja oikeastaan siitä aasesiltana mä pyytäisinkin, että nyt vielä vaalipäivänä käykää siellä uurnilla, totta kai äänestäkää mua tai käykää ainakin äänestämässä. Ja mä toivoisin, että jos suinkin pystytte, niin laittakaa tätä ilosanomaa vielä omissa verkostoissanne eteenpäin, jotta saahan ne riittävät äänet sille, että tämä Terestroika-projekti ottaa sen ensimmäisen, ohittaa sen ensimmäisen virstanpylväänsä ja me päästään vaikuttamaan ja tekemään Suomesta vapaampaa ja järkevämpää yhteiskuntaa. Mutta sen pidemmittä puhetta, kiitos teille kaikille. Kävi tänään miten kävi, niin me jatketaan tätä hommaa joka tapauksessa sitten viimeistään maanantaina. Ei muuta kuin kiitos tuesta, palaamme asialle, se on moro. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.